toinen sessio. Alright, me otettiin just toi pitkä säde ja voidaan ampua nytten koko skärmin toiselle puolelle, joka on ihan hyvä juttu. No niin. Tässä taas näitä perkeleitä zoomereita ja toi ötökkö. Punaiset on pahempi kuin noi vihreät. No niin. Odottas, minne mä oon menossa. Joo, mun piti mennä alas tänne taas. Tässä on tää pikku käytävä. Ja nyt mun pitäisi tulla tänne. Mennä hakee seuraavat esineet. Alright, tää on se happokäytävä, mistä mä löysin sen energiatankin. Nyt mun pitää mennä sen ohi, tai sen paikan ohitse. Ja jatkaa sieltä. Että noin on ärsyttäviä olentoja, noin. En mä tiedä mitä noin niiden nimetty toi, mutta ne on jotain ihmeen lepakoita. Ei ne ole lepakoita, ne on jotain otuksia, jotka lentää kuin hävittäjälentokone tai TIE Fighterit tai mitä noin Star Warsissa nyt olikaan. Tai joo, tekee minä tiedä. Mutta oliko näitä nimet Zeeber vai Zoomer? Ei kun Zoomer on toi siiliotus, joka liikkuu ympäri tossa. En mä kaikki voi muistaa. Mut totuus on, että ne on tosi ärsyttäviä. Ne lentää tolleen ja... Oh. Sinne lentelen tolle hemmetin häröisty. No niin, jatketaas. Ei yhtään sama kuin Marion luolissa, hehehe. Uh-oh, hot dog. Ai saatana. Wow, toi oli sika törkeä. Näettekö mitä? Hei, nyt mä tipun taas. Se oli sika törkeä, mitä noi pahikset osaa tehdä. Ne on törkeät jengiä. No mut noi ötököit, elukoit, mitä ne nyt ymmärtää. Ne on korkeintaan bioaseita, jotka on ohjelmoitu taistelemaan mua vastaan. Tai sitten on vain paikallisia elukoita, jotka nämä avaruusrostot jättäneet tänne syömään kaikki, jotka tulee tänne, mä lupaan. Enhän sitä tiedä. Paikallista floraa ja faunaa varmasti, en minä tiedä. Tosin kyllä mä vähän luulen, että kun tää paikka, tää planeetta, missä mä oon, tää pitäis olla me avaruusrosvojen tukikohta, niin kai nää on jätetty tänne ihan niinku syömään tunkeilijat tai jotain. No niin, tuolla taas tällaisessa alien musiikkipaikassa. Ei saatana, mä tarvii ohjuksia. Niin, koska täälläkin on punainen ovi. No, ei sit muuta kuin keräämään. Hei, siinä on ohjuksia. Itse mä tarvin vielä yhden ohjuksen. Mitä tää on mahdollista? Mä haluan vaan yhden ohjuksen lisää. Oh yeah! Saatiin. No niin. Oh yeah! Ja täällä meillä on seuraava esine. Pommi! Eli pommit, ne on tällaisia, että kerätään palloksi ja jätetään pommeja alle näin. Vahingoittaa pahiksia ja voi räyttää kuutioita seinistä ja kaikkea. Ja samalla myös tuo räjähdys ja pistää painealue, joka saa mut pomppimaan tälleen. Että tää on aika hyvä juttu, että jos mä haluan pallomuodossa, kun pallomuodossa ei pysty hyppimään, niin jos mä haluan päästä yhteen korkeaseen paikkaan, niin jätetään pommeja näin. Niin voi tehdä sen erikoisen ihme pommitekniikka tällä. Mut se vie, mut se ottaa paljon harjoittelua kyllä valitettavasti, mutta... mutta ei se mitään. Seuraavaksi me hakee toinen esine, jonka ohi me itse asiassa mentiin jo. No niin, ja mä tarvin näitä pommeja päästäkseen sen esineen käsiksi. Taas tänne happokentille mennään, tai happoluolastoon, tai mitä vittua tää nyt olikaan. Joo. Ei! Paha ötökkä. Mä en muista mikä toi ötökän nimikä on. Mä en muista näitä Metroid-paikseen nimiä ollenkaan.
Ei se mitään. Ei se mitään. No ötököit kaikki mun silmilleni. No niin, tämä käytävä tässä. Tuo salari tuossa alla. Pitää jättää pommi tähän näin. Oh yeah. Toi ei ollut mikään oikein happoallas. Tuo oli... Se oli platformi. Tää seuraava esine tulee oma erittäin hyödyksi. Nyt jumalauta, mä tarvitsen taas ohjuksia. Vitsi, täällä on kärpäsiä. Ohjuksia. Punainen ovi taas kerran, voi jumaliste. Jättäkää mulle ohjuksia. Näittekö nyt se jäi siihen örveltälle? Okei, sinä jätät mulle ohjuksia. Please. Ei jättänyt mitään. Tämä on perseestä. Siis mitä he... Ei ohjuksia. Mitä tää on olevinaan? Just tämän annettiin luulla, että ohjuksia tippuu aina, kun on tällaisessa paikassa. Mitä helvettiä tämä on? Tää on törkeetä. Siis tää on... Tää on vähän niinku törkeetä tää. No niin, nyt vähän ohjuksi, mutta mä tarvin vielä yhden. Ai saatana. Voi jumaliste. Joo jumaliste. No niin, kestipä kauan. Ei se mitään, tämän seuraava esine avulla mä roukkaan ihan totaalisesti. No niin, jääsäde! Nyt mä voin jäädyttää kaikki paikoilleen. No niin. Nyt pitäisi mainita sellainen erikoisjuttu, että tässä pelissä on kaksi paikkaa, missä löytyy jääsäde. Ja sitten on vielä yksi toinen säde, mitä aaltosäde, joka jotenkin ampuu sille aaltoilevasti noita säteitä ja se oli kai aika kiva. Se oli kai aika kiva kestone. Ongelma on se, että tämän pelin läpipelaamiseksi tarvitaan jääsäde. Se on vähän niinku ongelma sitten, että jos sä hankit yhtäkkiä aaltosäteen. Sen takia ne varmaan asetti ihan toisen jääsäteen jonnekin toiseen paikkaan, jotta huomaa, että jahas, tarvitaan sen perkeleen. Jääsäteen päästäkseen pelin läpi. Joten periaatteessa se aaltosäde voisi välttää ihan kokonaan. Tää jääsäde on ainoa mitä tarvitaan. No niin, tästä ei voi hypätä, joten... No. Perhana. Ei mä taida pudottaa liikaa noita pommeja. Ei noin vaan. Oho. Oh yeah. Näin se oli. Niin pitää hypätä kans, kun toi räjähdys tapahtuu. No niin, nyt mennään hakemaan vähän enemmän noita... Huomatteko, kuinka jääsäde on kiva? Pahikset jäätyy paikoille, ei enää häiriötä. Eikä kosketuskaan tapa, niitä voi itse asiassa käyttää tasoina, kun päästäkseen paremmin korkeammalle.
Ai vielä oli yksi happo tällainen käyttävä. No ei haittaa, ei haittaa. Kyllä me mennään hakemaan nyt vähän energiaa ja ohjuksia niin, ettei tarvitse elää viidellä ohjuksella koko helvetin peliaikaa. Alright. Elikkä ne löytyy täältä ylhäältä. Jäädytyssäde toimii jopa noihin tappamattomiin kuoriaisiinkin. On hieno jäädy tänne paikkoille. Jees, tää on näyttää oikeat suunnat. Tämmönen vihreä huone se piti olla. Uh-oh. Uh-oh. Okei, mun täytyy... Oh-oh. Mun täytyy päästä jotenkin ylös tänne. No, tästä vaan. Odottaa, että toi kuutti on ilmestyy, koska mun pitää päästä pallomuodossa tätä putkea pitkin. Noniin, ja... Zoomerit on täällä vittuilemas mulle. Noniin. Tästä ollaan. Ja täältä löytyy lisää näitä. Hei, taas vähän näitä ötököitä. Ja lisää näitä ötököitä. Ai. Jos ampuu kaksi kertaa jäätyssäteä, niin ne muuttuu normaaliksi. Ja sit jos ampuu kuolettavan verran, niin ne kuolee sitten. Kyllä ne voi tappaa yhä. Hihihi. Ja siinä on ohjukset. Nyt voidaan kerätä 10 ohjusta. Ja sit täältä jostain piti olla jotain... Täällä piti olla joku salari. Oh yeah. Oh yeah, salari. Uh-oh. Sit tässä jostain piti kans olla. Oh yeah, tää on pieni salari, jos pitää mennä pallon muodossa. Energiasäiliö. Jei, nyt meillä on 2 noita kuutioita. Jei, ja energiatkin täyttyy. Loistavaa. Jumaliste toi röyhkiä ötökkä. Röyhkiä ötököitä. Ja me tullaan takas tänne käytävälle, missä tämä pommit löytyy. Päätäpäs pelisessio toistaiseksi tähän. Näin.